Ihan tuhma valkosipuli oli. Täällä tämä valkosipuli, kun se oli ihan tuhma, niin se kävi olemaan sulle härski. Niin maistui pahalta, niin. Niin, se maistui pahalta, niin. Oi, sille pitää antaa selkää, kun se oli tuhman makuinen. Niin, oi justi. Ui kauhea, minkälainen valkosipuli. Niin. Ja siellä on toinen, kun se on vielä pahempi, kun siinä on vihreitä sellaisia. Niin, siinä on semmosia pahalta maistuvia vihreitä. Niin. Niin. Se tuhma valkosipuli oli tuhma näytä sille. Se on tuhma, hyi tuhma valkosipuli maistuu pahalta. Hyi, siinäkin on. Hyi. Oliko se ihan tuhma sulle?